Elikkäs tervehdys vaan kaikille jälleen ja niin kuin näkyy, niin nyt taas jatketaan tämän Matsidan parissa. Ja nyt meillä olisi sitten tarkoitus alkaa tekemään tänne tätä jakopääremppaa. Eli tosiaan mä käytin tätä tässä hetki sitten jonkun aikaa niin, että tämä auto alkoi lämpenemään. Mutta tosiaan se alkoi heti jo alussa, kun tätä autoa käytti, niin täältä kotelon sisältä kuuluu kitinää. Ja tosiaan nyt luulen, että sieltä on vesipumppu sitten hajalla, että se sieltä pitää ääntä. Ja sitten se kaiken lisäksi vielä valutti tänne lattialle nestettä. Se on nyt jo kerennyt kuivaa tonne. Mutta tosiaan vesipumppu pitää myös vaihtaa. Jakopääsarja mulla tänne on jo valmiina. Että nyt pitäisi alkaa täältä purkamaan ja sitten vaihtaa tänne jakopää hihna. Kiristin ja sitten vielä vesipumppu. Mutta eiköhän aleta nyt hommiin. Okei, eli nyt on jakoremmi otettu pois. Mä sen tuolta nappasin pois, mutta tosiaan otin täältä äsken tämän kampiakselan pyörän pois. Ja sitten kiristimenkin otin ja kampiakselin pyörä lähti tuosta kuudella ruuvilla ja sitten siinä oli aluslevy, niin sen otin vielä pois, niin se lähti siitä ja merkit käänsin kohilleen ja otin sitten tuo remminkin pois. Ja tosiaan sitten täältä näkyy, että tuo vesipumppu vuoti tuolta alapuolelta. Ja tää vesipumppukin tuntuu tässä silleen, tää on niinku tosi jäykkä, että tää ei juurikaan pyöri mihinkään. Eli tuo tonne nyt pistetään tilaukseen ja se tulee sinne kanssa uusi, mutta tosiaan aloitetaan nyt sitten irrottamaan tuota vesipumppua. Okei, eli täällä on nyt sitten vesipumppu ja tosiaan tällaisen mä nyt pistän uuden sitten tilaukseen. Ja sillä aikaa kun mä odottelen, että tää uusi vesipumppu saapuu, niin mä puhdistan tuolta kaikki nämä tiivistepinnat ja valmistelen tämän jakopään kasaamisen sitten kun tää uusi vesipumppu tulee. Ja sen jälkeen tänne saa sitten heittää saman tien tämän uuden vesipumppu, pistää tiivisteet ja sitten pistää tähän jakoremmin paikoilleen ja kiristin sitten vielä tuonne ja kiristää tämä ja sitten sen jälkeen kaikki momenttiin ja muovikotelot tähän sitten kiinni. Ja sen jälkeen olisi sitten tämä jakopääremppa meillä tehtynä ja sen jälkeen sitten vaan koe käyttää tämä auto. Okei, eli täällä on nyt sitten kokonaisuudessaan tähän nämä kaikki uudet osat, mitä tähän vielä tulee. Ja tosiaan tämä vesipumppu kans kerkesi jo tulemaan. Kävin sen tilaamassa ja noutamassa jo. Ja täältä tosiaan nyt löytyy sitten tämä tiiviste tänne vesipumppuun. Ja sitten täällä on tämä itse vesipumppu. Näyttää olevan ihan oikeanlainen. Ja sitten tuolla on näköjään vielä tuo toinen tiiviste sitten tähän pinnalle. Sitten täällä on tämä vanha kiristin. Sitä ei enää tarvita, sekin tulee uusi. Sitten täällä on nämä hihnapyörät, pistetään ne tohon. Ja täällä on sitten tämä uusi jakopää remmi. Ja tää on ihan oikeanlainen. Mä sen mittasinkin jo ja katoin, että se on oikeanlainen. Ja sitten täällä on vielä alla tämä
uusi kiristin ja sekin näyttää olevan ihan oikeanlainen. Eli tosiaan täällä on nämä pienet hampaat tuolla, mutta mä en ota sitä nyt tästä pussista vielä pois, siinä on pieni suojarasva päällä. Ja tässä nyt on sitten tosiaan kaikki nämä osat, ja nyt mä alan vielä putsaamaan tota, ja sen jälkeen sitten pistetään vesipumppua kiinni ja aletaan kasaamaan tätä jakopäätä muuten, ja sen jälkeen sitten testi käynnistykseen. Okei, eli mä sain nyt tuolta puhdistettua nämä tiivistepinnat tolle vesipumpulle. Tää nyt ei valitettavasti suostu siihen millään tarkentamaan, mutta täältä tosiaan mä puhdistin nämä tiivistepinnat ja sitten täältä vielä lähdestä, niin tuolta kans tiivistepinta on puhdistettu. Ja mä pistän nyt sinne uudet tiivisteet ja sen jälkeen sitten vesipumppua kiinni. Okei, eli mä nyt ruuvasin tonne ton vesipumpun kiinni. Ja tosiaan se on nyt siellä sitten ruuvattu kaikilla ruuveilla kiinni ja sitten mä pistin tämän toisenkin liitoksen jo kiinni ja sitten tämän vesiletkun tänne. Ja sitten mä ruuvasin tonne kiristimen. Se on siellä jo valmiina kiinni. Että tota, nyt sitten pitäisi tota tähän heittää seuraavaksi tää jakoremmi tästä. Ja sen jälkeen sitten pyöräyttää konetta pari kertaa tuolta aksilan päästä. Ja sitten sen jälkeen vapauttaa se kiristi. Okei, eli mä nyt tota tämän remmin tänne laitoin kiinni. Ja se on tosiaan nyt tuolta ala- ja yläpäästä tasaisesti molemmista. Ja tota, mä tänne piirsin sitten vielä kaksi tällaista merkkiä. Ne kohtaa tuonne ylämerkkiin ja näin, että nyt tosiaan kun mä pyöritän tuolta alapäästä kaksi kertaa tätä konetta, niin näiden merkkien pitäisi tulla just näihin samoihin kohtiin ja niiden pitäisi sitten kohdata toi yläkohdan merkki tuolta noin. Eli kokeillaan pyöräyttää ja sen jälkeen nähdä, että onko jako nyt kohdillaan. Kyllä, eli nyt mä pyöräytin tuota konetta pari kertaa. Ja niin kuin näkyy, niin nyt täällä näkyy tämä ajoitusmerkki. Se on suoraan tähän näin ylempään ajoitusmerkki. Ja täällä näkyy tämä sivuttainen ajoitusmerkki. Ja se on suoraan tuonne ajoitusmerkkiin. Eli tosiaan nyt sitten meillä on jako kohdillaan. Nyt olisi sitten aika vielä päästää toi kiristin vapaaksi niin, että se kiristää tämän hihna. Ja sen jälkeen saa sitten alkaa kasailemaan tonne noita muovisuojaa takaisin. Okei, eli nyt on sitten laitettu tänne kaikki valmiiksi. Mä laitoin kiristimen tuolta ja vapautin sen ja sen jälkeen sitten pistin vielä momenttiin sen kiristimen sen jälkeen, kun se vetäisi ton remmin kireälle. Ja nyt tosiaan kaikki täällä on valmista ja nyt tosiaan sitten saisi alkaa kiinnittelemään tähän niitä muovikoteloita. Okei, eli mä kasasin tänne nyt kaikki nämä muovikotelot ja remmit ja hihnapyörät ja laturiremmikin oli kiristetty. Ja nyt tosiaan kaikki olisi tämän jakopäärempan osalta ihan valmista. Eli mä tosiaan pistän tonne akun vielä kiinni ja pistän bensakanisterin tänne. Ja sitten kokeillaan tätä autoa käyntiin. Okei, eli niin kuin näkyy, niin nyt on saatu tää jakopääremppa valmiiksi. Ja siellä se kone sitten kehrää ja tosiaan tää pikkasen rämäjää tää ilmanputsarikotelo tässä, että se mun pitää vielä ruuvata kiinni ja samoin tää tyhjä käynti on pikkasen kovalla, että sitä pitää säätää. Ja tosiaan täältä aiemmin tuli tota hiinapyörää ja öljypohjaa pitkin vettä, vesikon luoti, mutta enää ei näy mitään, että se on nyt fiksattu sekin ongelma. Mutta tosiaan, jakopääremppa on valmis ja se olisi seuraavaan kertaan.